Ja joku aika sitten lupasin teille semmoista liiga-ennakko video. Tässä se nyt tulisi. Tämä on tämmönen aika pintapuolinen raapasu, että ei lähdetä kovin syvällisesti noihin voimasuhteisiin eikä muihin. Mutta tämä on niin minun mielipide, että miten runkosarjassa käy ja miten nämä 16 joukkuetta tulee sijoittumaan. Ja mennään katsomaan, mitä minä olen miettinyt tässä ja miten minusta tämä runkosarja sitten muovautuu 60 ottelun jälkeen, kun se keväällä tuossa maaliskuussa loppuu. Maalis-huhtikuussa. Tervetuloa mukaan. Kari Myysä kertoo kansalle, mikä maistuu parhaiten. Savolainen testaaja, tämän herkkusuiden sankari. Niin, joo, minun piti ihan paperille laittaa ylös tähän, että muistan mitä kaikkea mun piti tässä puhua, mutta pidemmittä puheitta. Lähetän tähän, niin mä voin tähän sitten laittaa ne. Vähän niin kuin semmoisen sarjataulukon sitten. Eli 16 joukkoa, ei varmaan kellekään tule yllätyksenä, kuka on. Varmaan suurimmassa osassa, ketkä tekee tämmöisiä liiga-ennakkoja, niin että kuka on kauden 2025-2026 runkosarjan viimeinen, niin on tämä joukkue. Tämä joukkue tulee Mikkelistä ja se on Jukurit. 16 sijalla. Sinne ei oikeastaan, jotain muutamia semmoisia ulkomaan-arpoja on tullut, että niistä on hirmu vaikea vielä sanoa, että minkä tason pelimiehen on. Lähtenyt on oikeastaan näitä parhaita Appadonattoa, Ludwig Perssonia tämmöistä pois. Melkein sanoisin, että melkein mestistasoinen porukka on, että millä nyt pelataan. On suuren suuri ihme, jos Jukurit ei ole siellä 16 runkosarjassa. Tämä oli kaikkein helpoin näistä 16 joukkueista sijoittaa tähän. Mutta 16 joukkue on siis Jukurit. Ja minä siis käyn tällaisesti aika nopeasti nämä pintapuoliset. Tästä olisi muuta ihan järkyttävän pitkä video, mutta käydään tästä nopeasti nämä läpi. Jos se jotain ärsyttää, niin sitten ärsyttää. Sillä ei voi mitään. Sitten sija 15 tulee Vaasasta ja Sport. Super Atro lähti pois sieltä NHL Edmontoniin. Atro Leppänen, mikä rikko oikeastaan kaikki puolustajien ennätykset runkosarjassa liigassa. Miika Koivisto tuli tilalle, ei ole lähellekään saman tason pelimies, ura on jo ehtoopuolella. Muutamia ihan hyviä hakuja on tullut sinne, mutta minä näen, että Sport on siellä 13. Sitten siellä on ne 15, anteeksi. Sitten sija 14. Siellä tulee joukkue Lahdesta, eli peli kanssa. Viime kausi oli täydellinen mahalasku. 2 edellistä kautta ollut finaaleissa häviävänä osapuolella Tapparaa vastaan. Piti olla paperilla kova joukkue. Tuli täydellinen mahalasku, joutui liigakarsintoon Jokereita vastaan. Säilytti paikkansa liigassa. Mutta vaikea kausi tulee tästäkin. Ainakin minä ennustan, niin jos katsoo noita, että sieltä on 6 parasta pistemiestä lähtenyt pois. On lähtenyt Ryan Lashit, Lars Brygmanit vastaavat pois sieltä. Tilalle on tullut Tapparasta Filip Granat esimerkiksi ja muutama muu pelaaja, mutta kyllä minä. Ja sitten valmentajana Sami Kapanen, niin hän ei oikein missään joukkueessa niin kuin ihan kauheita kannuksia vielä päässyt. Aika vaikea paikka on. Mä ennustan, että Sami Kapanen tulee saamaan potkut tällä kaudella pelikanssista. Sitten 13. Mennään Kouvolaan ja KK. Ei hirveitä muutoksia ei ole. Siellä tullut joitain ihan hyviä pelaajia lähtenyt pois. Tullut on Kim Nousiainen Lukosta ja Ville Meskanen sinne porukkaan, mutta siltikään mä en niin kuin tässä tämän hetken liigassa, mikä on tällä tavalla paljon kovatasoisempi, mitä esimerkiksi on ollut muutamana viime vuonna. En näe, että heillä olisi palaa tässä. Sitten
onko se sitten siellä 12. Mennään Jyväskylä ja Jyppi. Jyppikin on nyt muutamana viime kautena alisuorittanut ja viime vuonnakin oli ihan mahalasku. Taloudellinen puolikin on aika huono ollut siellä Jyväskylässä. Nyt siellä ehkä pientä semmoista uutta tulemista on, että Sami Vatanen saatiin sinne joukkueeseen ja muutama muu ihan hyvää pelaaja, mutta sitten toista sieltä on taas lähtenyt pois aika kovia pelimiehiä, snarria ja tämmöistä. Niin. Ja se on vähän se maalivahtiosasto on semmoinen, että sillä on melkoisia arpoja siinä porukassa. Että minä näen, että Jyp ei tule tällä kaudella pääsemään vielä pudotuspeleihin ja on siellä 12. Sitten sija 11. Mennään Espooseen viime kauden liiganousia kiekkoisva, joka pelasi heti pääsi pudotuspeleihin eka kaudella. Siellä on enemmän lähtöpuolella, mitä sinne on tullut sitten pelaajia. Tarkalleen en muista, ketä sinne tuli uusia tai lähti, mutta mitä oli kahtovia, niin on ehkä niin kuin heikentynyt viime kaudesta. Tietysti heillä on tämä Petteri Rimpinen maalissa, mikä on varmaan liigan parhaita maalivahtia. Se antaa kyllä mahdollisuuden voittaa melkein joka ilta. Mutta minä näen silleesti, että kiekko Espoo jääpi just siihen pudotuspeliviivan alapuolelle, eli 19. Sitten sija 10. Hämeenlinna ja HPK. HPK on ehkä vähän vahvistunut viime kaudesta. Tämä on aika liian matalakin tämä 10. sija, mutta sinne on tullut myös Hifkistä Kristian Vesalaista, Andrea Hakulista. Sitten joku hyvä puolustaja sinne tuli. Olisiko ollut Elmeri Eronen, olisiko tullut Ruotsista. Lähtiöitä aika maltillisesti on sieltä. Jotain ulkkareita lähti pois, mutta HPK:lla näyttää tämä kausi paljon valaisemmin mitä ensi viime kausi. Sitten sija 9. Ässät. Ässät on ehkä eniten, melkein jopa viime kauden tasoon nähden aika paljon menettänyt. Sieltä on lähtenyt ehkä liigan paras maalivahti Rubin pois, Lenni Hämeenaho, Emil Erholz, eli 2 ykkösketjun pelaaja ja ykkösmaalivahti. Tulijat ei ole lähellekään samaa tasoa ollut siellä. Eli Ässät siellä 9. Nämä on aika pintapuolisia nämä minua. Tästä mulle tulisi ihan järkyttävän pitkä video. Sitten sija 8. Helsinki ja IFK. Hifki siirtyy Ville Peltosen jälkeen Olli Jokisen aikaan. Siellä ehkä Vesalainen lähti HPK:n. Mikki Max Austenille ei annettu enää jatkosopimusta seura-ikonille. Kohtuu pieniä muutoksia tullut, paitsi Taponen lähti pois sieltä maalivahtiosastolta. Niin se maalivahtiosasto ehkä. Siellä oli Paavo Kohonen ja sitten 40-vuotias Niko Hovinen. Että siinä on melko riskin ottavat sille, että jos lähtevät Hovinen ykkösmaalivahtina, mikä on jo ikämies, että onko siitä enää kantamaan ykkösmaalivahdin vastuuta. Mutta Hifki siellä 8. Olli Jokinen tietysti sai piiskattua yleensä, niin kuin Jukuritkin silloin, niin se on iso etu. Tosi vaativa valmentaja. Sitten numero 7, viime kauden superyllättäjä Lappeenrannasta, eli Saipa. Aika paljon lähtiöitä, Pysykkiä, Petmanin veljekset, Siikonen, Karviset, kaikki tämmöiset on lähtenyt sieltä pois, mutta on sinne joitain tullutkin. Taso on aika hyvin pysynyt, Miikka Salomäki on tullut sinne ja Samu Pauta ja tämmöistä. Miikka Salomäelläkin ura on aika niin kuin jyrkässä alamäessä, mitä se oli aiemmin, mutta siellä on Raipe valmentajana, niin luulen, että ne yltää tälläkin kaudella hyvään suoritukseen ja ovat runkosarjan numero 7. Sitten runkosarjan numero 6 tulee Turusta ja TPS. Tepsi on myös paljon vahvistunut
niin valmennuspuolella kuin kentällä. Et sinne on valmennukseen tullut Mikko Koivua ja Sami Saloa ja mitä sinne on tullut. Ja Toni Söderholm ottanut komentonsa sen joukkueen. Niin siellä on myös tullut hyviä pelaajia. Tarmo Reunasta, Ruben Rafkin ja Aleksi Saarella tuli. Mitä povaan, että Aleksi Saarella tulemaan pistepörssissä ihan top 3. Mutta Tepsi on vahvistunut. Tepsi on numerolla siellä 6. Sitten numero 5 tulee Tampereelta ja Tappara. Viime kausi päättyi aikamoiseen maalaskuun. 3 edellistä kautta oli voittanut mestaruuden 11 kertaa peräkkäin ollut välierissä. Sitten oli sijaan 7, se oli. Paljon on lähtenyt porukkaa pois. Oiva keskistä NHL ja vastaavaa siellä. Ei niin älyttömästi ole joku Henrik Haapala ja tämmöistä tullut, mitä minä en pitäisi semmoisena ihan niin kuin kauheana profiilipelaajana. Että sillekin se ura on aika paljon mennyt alamäkkeen jo. Tietysti Helianko maalille, niin se on aika iso juttu heille. Ja heillä vähän syrjitty Juha Luujärvi, mikä se nyt on se apuvalmentaja, niin on jäänyt sinne. Mutta sitten on muuten tullut ihan näitä ruotsalaisia jääkiekkolegendoja sinne apuvalmentajista, Peter Popovic ja oliko Anton Carlson. Jännä nähdä, miten Tapparalla menee, että heikentynyt on viime kauteen nähden ehdottomasti. Sitten 4 tulee Raumalta ja Lukko. Siellä Antti Ranta tullut Lethamonin tilalle maaliin. Rantakin on vähän, silläkin alkaa ikää olla, alkaa niin kuin vähän semmoinen arpa. Mikael Ruohomaa on vielä liikaa, ihan siis todella hyvä pelaaja. Sieltä on lähtenyt Kuhlmania pois ja Sebastian Repo ja tämmöistä, että ehkä pikkusen kääntyy siinä, että heikentynyt on viime kauteen verrattuna. Oli viime kaudella runkosarjan 2. Niin mutta 4, että suora puolivälierää paikka vielä olisi tulossa. Sitten numero 3 tulee Kuopiosta ja Kalpa. Yritin olla tässä, että en vedä kotiin päin, vaikka Kalpa-fani on, että aika neutraalisti koitan arvioittamaan, mutta minusta Kalpalla on hyvä porukka. Runko pysyy hyvin kasassa. Tietysti Kantner lähti Kärppiin ja Mattila Tapparaan ja tämmöistä, mutta ihan siis saatu korvattua sieltä. Tapparasta tuli Hugo Gallet ja se ei nyt suoraan kyllä korvaa Mattila. Mattila oli paljon parempi pelaaja. Mutta sitten esimerkiksi niin kuin Kantnerin tilassa siinä on tullut Code Borchant, mikä on tehnyt tuolla Rapakon takana näissä alasarjoissa aika kovaa jälkeen. Ja tietysti Teemu Hartikainen, että se on ihan, veikkaan, että on liigassa ihan top 3 pistepöissä, kun runkosarja päättyy. Lekkas maalissa on ehkä liigan 3 parhaan maalivahdin joukossa. Kyllä Kalpala on hyvin pullatuunissa ja nyt hyvin alkanut tuon CHL-kauskin, että 2 voittoa heti alkuun ja saadaan peli tuntumaan vähän tuossa. Niin mä luulen, että Kalpa on taas 4 parhaan joukossa runkosarjassa ja on siellä 3. Sitten numero 2 tulee myös Tampereelta ja on Ilves. Ilves on ehkä heikentynyt viime kautta ja siellä on 13 ulkomaalaispelaajaa, melkoinen muukalaislegioon. On lähtenyt kovia pelaajia pois, mutta on sinne sitten tullutkin. Maalivahtiosasto ehkä minulle itsellänikin, että on pieni arvotus. Siellä on se tsekkivahti, en itse asiassa muista nimeä, tuli ihan blackoutti. No se kumminkin on siellä ja sitten Hifkistä tullut Roope Taponen. Se on ehkä semmoinen selkeästi heikentynyt viime kautta. Ja muutenkin on sitä Eemeli Suomea ja tämmöistä lähtenyt pois. Mutta luulen, että silti kamppaa itsensä runkosarjan 2. Ilves on runkosarjan joukkue. Sitten se yleensä keväällä, kun tosi pelit alkaa, niin sitten hyytyy. Kalpahan 2 keväänä peräkkäin puottanut Ilveksen mitalipeleistä. Sitten 1, mikä jääpi enää jäälle, tulee Oulusta ja on Kärpät. Viime kauden täydellinen mahalasku oli siellä 11 runkosarjassa. Damien Claran käsittämätön avopierun ansiosta putosi sitten 10 sieltä viimeisessä pelissä. Ja
ja pudotuspelin ulkopuolella, mutta Kalpasta tuli mestarin valmentaja Petri Karjalainen, mikä johdatti Kalpan viime kaudella mestaruuteen. Niklas Rubin, ehkä liigan paras maalivahti, tuli Ässistä sinne. Mattias Kanter, viime kauden maalikuningas, tuli sinne. Markus Nutivaara on hyvä pelaaja, jos pysyy kasassa. Ollut pari kautta pelaamatta kokonaan, mutta NHL-tason puolustaja ennen sitä. Emil Erholz, Ässien ykkösketjusta. Aku Räty, tosi hyvä pelaaja, tuli AHL:stä, ja sitten Tommi Tikka, tämmöinen alakentti, tosi kova pelaaja. Kärpät tulee ole kovaa tällä kaudella, ja veikkaan, että voittavat runkosarjan. Ovat myös kovaa tuolla sitten pudotuspeleissäkin. Tämmöinen lista siitä sitten tuli loppupeleissä. Nämä oli tämmöinen aika pintapuolinen raapasu. Toivottavasti tästä nyt jotain saitte irti. Tässä olisi oikein syvällisesti olisi kaikki nämä käymään lähtijät ja tulijat ja läpi. Ja tästä olisi tullut varmaan tunnin video ainakin. Pytsellettiin tämmöisellä alle 20 minuutilla. Hyvä. Tämä oli tämmöinen. Nähdään. Käykäähän seuraamassa liigapelejä. Kiekko on parasta paikan päällä, niin kuin muutenkin urheilu, jalkapallot ja muut. Niin käykää seuraamassa paikan päällä. Se on aivan erilaista myös liigapeliäkin käydä katsoa siellä hallissa, kun katsoo telkkarin kautta katsomasta niitä otteluita. Kyllä. Hyvä. Pitää vaikka sitten keväällä vähän tehdä semmoinen uusi video, katsoa vähän, että miten nämä mun arviot niin kävi toteen. Varmaan on joku semmoinen, että mä veikkasin tuonne pohjille ja se yllättääkin. Yleensä aina joku joukkue yllättää ja nouseekin tuonne ylös. Jos tuosta muuten pitäisi joku yllättää ja repästä, niin mä voisin HPK:lle ehkä antaa semmoista yllättäjän viittaa, mikä saattaa olla yllättävän kova. Sitten kun taas noista kovista joukkueista, niin mä Lukko tai Tappara saattaa olla, että sukeltaa tällä tavalla. Voi olla jopa Tappara. Kyllä, mutta tää oli tämmönen video. Nähdään ensi videossa. Muistakaa tilata. Hei hei! It's a long road when you're on your own, and it hurts when they tear your dreams apart.